kuntamatkailu nyt tämmöisellä pikkupäiväretkellä, että käydään tuolla Säkylässä vähän Pyhäjärven rannalla. En tiedä yhtään millä tää kuuluu oikeasti, kun täällä on aika meteli kuitenkin täällä kabiinissa, mutta kokeillaan nyt. Tää on onneksi tämmönen sopivan rauhallinen pätkä tää. Oliko tää Vuoren maantie? Tuosta Huittisten jälkeen kääntyy Turkuun päin mennessä niin aika pian. Oli ihan mukava pätkä ajella. Tämmöisellä vähän verkkaisemmallakin vehkeellä. Mutta juu, tosiaan autossa on vielä toi sisäänajo menossa, että senkään puolesta ei viitti jurnuttaa tuo kovin pitkää siivua niin tasakaasulla, niin se on vähän semmoista. Enempi kyllä toivoin auringonpaistetta tänne, että tuossa aamupäivällä kyllä oli nätti keli, mutta nyt on taas pilvistä. Ainakin lisää kilometrejä Mersuun. Säkylä on kyllä itselleni ainakin tuttu paikka, kun siellä on tullut tyyliin Mukulana käytyä varmaan ensimmäisen kerran. Ja sitten tietysti armeijan kävin siellä myös. Niin ei siinä mitään. Mä oon aina tykännyt kyllä paikasta. Semmonen tarpeeksi pieni ja rauhallinen paikka. Täällä käy kyllä nyt kova tuuli, ottaa autoon aika lailla kiinni. En mä kyllä ihan tämmöstä keliä niinku tilannut tälle päivälle. Mieluummin auringonpaistetta ja lämmintä ja tyyntä. Näillä paikkeilla oli silloin kun oli armeijassa, niin näillä paikkeilla oli useasti poliisit tutkaamassa, kun lomille päästiin. Tai tultiin lomilta. Muistaakseni näillä paikkeilla. Oho, ai että, siellä oli hieno bussi. Sotkussakin olisi kiva poiketa, mutta mä en tiedä oikein, että saako siellä siviilit vielä käydä. Jossain vaiheessa sittenkin oli jotain, että se käytäntö muuttui siellä. En tiedä. Kai sinne pääsis, kun paperit on kunnossa. Nyt saavuttiin Säkylään. On tääkin paikka muuttunut jonkun verran sitten niin kuin sanotaanko 30 vuoden aikana. Tai ainakin tällainen ulkopaikkakuntalaisen silmin tää on muuttunut. Tässä niin sanotulla rantatiellä. Tämähän menee tonne Euraan. Tämä tie. Tätä on mukava päästellä. Ja erityisesti moottoripyörällä tää on oikein maukas pätkä ja ainakin itse on tykännyt. Mutta nyt suunnistetaan tonne Enokin rantaan.
Täällä on oikein pöytä ja penkikki. En muista oliko viime kerralla kun täällä kävi. Oon mä useampana talvena täällä käynyt pilkilläkin ja vaihtelevalla menestyksellä. Joku kerta oli semmonen, että mä olin varmaan joku 8 tuntia täällä jäällä ja ei kalaa tullut, mutta oli vaan niin hieno ilma silloin. Aurinko paistoi ja oli ehkä aste pakkasta. Oli mukavaa kyllä. Tää on mun käsittääkseni tää Säkylän Pyhäjärvi. Tää on 30 suurimman järven joukossa kuitenkin Suomesta, että ei oo mikään ihan pikku brunni. Ja oliko tää nyt niinku 3 kunnan alueella? Muistaakseni. Keskisyvyyttä taisi olla 5,5 metriä ja syvimmältä kohdalta oliko se 26 metriä syvää. Hieno paikka. Tässä ei Enokin rannasahan, niin tässähän on frisbee golf-ratakin, että mä olin joku kesä täällä parkissa, niin sieltä tuli joku fripa ja sanoi, että joo, että voiko vähän siirtää autoa, että saat keskellä rataa. Okei. Ei siinä mitään. En tiennyt kyllä yhtään, että rata meni tossa, mutta katsotaan. Täällä on hienot tällaiset raput tehty. Joku täällä näitä koreja. On kommeeta. Täällähän oli aikoinaan semmonen tanssilava, vai oliko se tanssipaviljonki, mikä oli toiminnassa vissiin kymmeniä vuosia mun tietääkseni. Ja oliko se 90-luvun alussa sitten, niin joku tuhopolttaja poltti se tanssilava sitten. Se oli, mikäli mä en oikein muista lukeneeni jostain, niin oliko se 1000 neliöinen mesta kuitenkin, että ei ollut mikään ihan pieni paikka, että se oli tietääkseni aika suosittukin aikoinaansa. Mutta harmilloista, että täytyy mennä tekemään semmoista ja polttaa paikka maan tasalle. Mutta juu, mä en edes tiedä missä se niin kun itse tanssilava täällä on ollut, että onko se tässä rannassa ollut vai missä se on ollut, mutta joku paikallinen varmaan tietäisi kertoa. Joo, olisi hyvä pitää joku ruokatauko. Mutta juu, mä alan vähän kokkailemaan tässä. Sieltä, hetkonen. Ei, tossa on salaatit. Juu, toissapäiväisiä ruoanjämiä sitten otin mukaan. Mutta näistä tulee hyvä. Ei oo kauheasti jääkaapissa tavaraa tällä hetkellä. Mutta tilanne muuttuu varmasti, kun lähdetään reissailemaan.
Tänään emäntä ei ehtinyt mukaan, kun työt velvoitti. No, mikäs ne on? Noniin. Ja sitten vähän öljyä. Perunat sinne. Täytyy vähän palotella näitä. Vähän jotain maustetta näitä perunoita. Pistetään öljyä vähän lisää. Terveysöljyä. Possut sekaan. Possu ulkofilettä, mistä tuli nyhtöpossua sitten, kun tuli mehitettyä sitä vähän liian pitkään. Mutta hyvää se silti. Se ei tarvi mitään muuta kuin vähän vaan lämmittää. Pikkasen koittaa paistaa siihen pintaan, niin tulee hyvä. Ne alkaisi olemaan siinä nyt kondiksessa. Sitten otetaan noin salaattihommat tuoveen. Itse tehtyä koleslowta ja pikkelöityä punasipulia. On oikein hyvä setti porsaan lihan kanssa. Tää on tämmöstä. Sitten ei mikään mainos, mutta tää on aika hyvä soosi. Ainakin mun mielestä. Tää on vähän saman tapaista kuin toi, no onko se nyt Sweet Baby Racing barbecue soosi. Mutta tietysti vähän hapaneerolla maustettuna. Mä alan syömään. Ruoka oli hyvä ja sitä oli tarpeeksi. Jälleen kerran. Mutta nyt mä ajattelin täräyttää snap-kaffet pikemmin ja jos sitten jatkaisi matkaa. Ottais pienen ruokalevo ensin ja sitten taas liikenteeseen. Mutta juu. Kyllä tää aika hienoa seutua mun mielestä on sillä lailla, että joskus kattelinkin täältä noita mökkien hintoja ja semmosia, mutta kyllä ne on tämmösen pikkupirttiläisen niinku ulottumattomissa. Toisaalta kyllä mä sen ymmärrän kauhean hyvin, että ei täältä mitään puoli-ilmaiseksi tosta mitään rantamökkejä myydä ja tällainen. Mutta saa sitä aina haaveilla. Mutta ehkä vielä mieluisampi olisi jostain keskeltä korpea joku mökki, mutta ne on taas niitä humputuksia itsellä, mikä ei tule varmaan toteutuu ikinä, mutta
Mutta jees. Ei mitään. Sitten kaffeen vääntöön ja sillain. Vanha kunnon nokari. Joo, mä en oo vesitankkia vielä viittinyt täyttää tästä autosta, kun on kumminkin vähän pakkasia vielä luvattu, niin mennään tuolla kannuvedellä. Vaikka yleensäkin me kyllä käytetään noita vesitonkkia, kun siellä vesitankissa tulee pidettyä sitä samaa vettä kumminkin väliä pitkiäkin aikoja, kun siellä on melkein 100 litraa taka, niin mä veikkaan, että se on joku 100 litran tankki ja toi. No on sinne niitä kemikaaleja ja tommosia käytetty tietysti. Ja vähän aina semmonen kyseenalainen, että viittiikö semmoista varsinkaan juoda ihan niin hyvinänsä. Tietysti keittämällä kaikki pöpöt kuolee, mutta jos semmosia sinne pääsee. Sitten vähän jaffettikeksiä vielä päälle. Niin. Niin. Siitä mökkihommasta vielä, niin loppujen lopuksi niin ne on mun mielestä ainakin hirveitä työleirejä helposti. Ja itse asiassa, mitä mä mökillä teen yhtään mitään. Mulla on tässä mökki pyörillä. Voi mennä lähestulkoon mihin vaan. Uusiin maisemiin silloin kun huvittaa. Ei ole aina sidottu siihen yhteen ja saman paikkaan sillä mitä sitten taas joku mökki aiheuttaa sitten semmoista, että en mä tiedä. Toisaalta olisi kiva, toisaalta ei. Tiskiä ei paljon tullut. Mut kuten sanottua, vesitankki on vielä tyhjä, niin mä en ala näitä nyt tässä mitään tiskailemaan, että vien kotiin. Mutta nyt vois ottaa vähän lepiä ja jatkaa matkaa sitten. Tiimarit päähän, että näkee plärätä puhelinta. Kyllä tuolla ulkona niin kova tuuli käy, että oli pakko kyllä heittää pipoa päähän, kun tuolla ulkona steppaili. Ja muutama lumihiutalekin tuli, että tästä saa varmaan lähteä pikkuhiljaa liikkeelle. Ja mullahan ei oo mitään talvirenkaita tähän autoon. Että tosin tekis mieli tuossa matkalla kyllä käydä yhdessä paikassa, kun katselin, että siellä oli vanha linja-auto.
missä ilmeisesti näytti olevan sauna takaosassa. Ja oli kyllä sen näköinen laite, että se on hetken aikaa ollut ehkä työn alla, mutta en tiedä. Täytyy katsoa, että jos siinä sattuisi näkyyn pihalla jotain liikettä, niin menen katsomaan, että mikä laite se oikein on. Mutta voi olla, että jää menemättä, mutta ei mitään. Jatketaan matkaa. Täällä on iso K-markettia ja ES-markettia. Mitäs muuta? Hessu-burgeri löytyy. Mutta sinne me ei mennä todellakaan. Ei meinannut mennä vaihdepesään. Mä tuossa päätin, että mä menenkin eri kautta nyt. Mennään tuolta vähän pikkasen eri reittiä nyt.